Ilta himmenee ja hämy sininen käy ruudun taa. Sisään hiipien sen harso huoneen täyttää. Päivä kiireinen on mennyt jääden joukkoon muistojen. Enää palaa ei takaisin milloinkaan. Illan sinisyys on meri muiston laivaan. Huiski menneisyys, kuin vielä oisit luonain. Aivan ilta himmenee ja hämy sininen käy. Nyt työssä rauhassa. Ja hämyn takana on huominen. Istun miettien sen, kuinka aion käyttää. Yksin kun mä jäin, niin monta kysymystä mulla on. Niihin vastaus kai lienee mahdoton. Miksi rakkautein taas oli tuskaa rinnan? Siitä maksamaan, miksi jälleen jouduin täyden hinnan? Ilta himmenee ja hämy sininen käy ruuduntaan. Sydän levoton, kai hetkeks rauhan. Aivan ihanasta esityksestä, Harri. Kiitos. Hei, susta oikein huokuu toi, miten taitava, lahjakas muusikko ja esiintyjä sä olet. Ja kuten Jaska tuossa aikaisemmin mainitsi, niin muun muassa tanssiorkesteri Jackpotin, mutta myös Hurman riveistä lähtöisin. Miltä sulle oikein tuntui vaihtaa sieltä soittimen takaa roolia nyt tänne lava eteen laulamaan? Erittäin pelottavalta. Älä viitti! Noin hienosti menee! Mitä sitä tarvii pelätä enää? Jännittääkö vielä? Helpottiko? Vähän helpotti. Vähän helpotti tässä ensimmäisessä. Nonni. No, me ollaan kaikki ainakin superonnellisia, että sä olet täällä nimenomaan laulamassa. Mutta jos sun olisi ihan pakko valita just nyt, niin kumpi se olisi, piano vai laulaminen? Laulaminen. Nonni, aivan oikea vastaus, eikö ollutkin? Kiitos, Harri. Otetaanpa sulle sieltä tuomaristolta vähän mielipiteitä. Marko Byström näyttää siellä olevan valmiina. Voi Harri. Sä oot jotenkin niin käsittämättömän kiinnostava ja samalla arvoituksellinen voimapesä. Mä kirjoitan jostain syystä niin sanan voimapesä. Sus on mieletön määrä voimaa ja energiaa. Sitten se kihisee siellä jossain. Muusikkous tuo sulle sellaista kykyä ja ulottuvuutta, joka tuossa työssä on ihan älyttömän tärkeää. Eli se, että sä, jokainen solu näköjään elää ja tuntee sen musan ja sitten sä pystyt siellä ihanasti leikkimään ja pelailemaan. Se, mikä on kuitenkin kaikista tärkeintä, on se, että tullakseen hyväksi artistiksi ja
pitkäaikaiseksi tähdeksi, tarvitaan soundi. Ja sulla on se. Sulla on niin mieletön oma soundi, jota ei kellään muulla ole. Ja se on ihan niin kuin, se on niin tärkeää ja se on niin ihanaa, että kun sua kuuntelee, niin se on sinä. Ja mä todellakin toivon, että sun ei tarvitse koskaan enää ajaa taksia. Se on kai sun duuni. Vaan mä toivon, että sä saat kiertää niin Suomea kuin vaikka muutakin maailmaa sitäkin, että sulla on todellinen lahja tuossa laulussa. Ja toi ääni on sellainen, että kellään muulla maailmassa ei ole sitä. Kiitos. Kiitos. Ai, miten ihania sanoja. Varmaan mieltä lämmittää. Ihan valtavasti. Eikä tarvi enää jännittää niin paljon tästä eteenpäin. Kyllä menee jännitä. No, jännitä sitten vähän vielä, mutta me ollaan kaikki ainakin ihan rennoin mielin sun puolesta. Kiitos, Harri. Kiitos.